Noniin, morjesta vaan ja kiva, että löysit tämän videon pari. Mä esittelen seuraavaksi Wattia toiminnanohjausjärjestelmää ja katsotaan vähän, että mihin sitä on, minkälaisia juttuja siellä on, kenelle se voisi sopia ja näin poispäin. Toivottavasti pystyn auttamaan vähän selvittämään, että onko Wattia oikea toiminnanohjausjärjestelmä teidän yritykselle. Wattia on siis toiminnanohjausjärjestelmä, joka on suunniteltu talotekniikan ammattilaisille. Eli se sopii tosi hyvin tämmöisiin liikkuvan työn yrityksiin. Wattia on siis luotu tarpeeseen, koska huomattiin, ettei Suomessa ollut oikein tarjolla semmoista tarpeeksi yksinkertaista ja suoraviivasta toiminnanohjausjärjestelmää, joka on suunniteltu talotekniikan ammattilaisille. Se, mihin me Wattiassa keskitytään koko ajan, on se, että me tuotaisiin yksinkertainen työkalu yrittäjille, joka oikeasti säästää aikaa ja rahaa. Wattia on saanut paljon kiitosta käyttäjiltä hyvin tärkeistä ominaisuuksista, mitä on muun muassa helppokäyttöisyys, suoraviivaisuus, tosi hyvät integraatiot esimerkiksi taloushallinnon ohjelmiin, varastohallinta, tarjouslaskenta, kateseuranta ynnä muut. Nuo edellä mainitut ominaisuudet on nimenomaan se, mikä tekee Wattiasta tosi helpon ja supermukavan käyttää. Wattia todellakin poistaa siis työvaiheita ja helpottaa urakan läpikäyntiä ja laskutusta. Tässä me ollaan nyt saavuttu tänne Wattian ensimmäiseen näkymään, missä me pystytään seuraamaan kaikkia meidän urakoita, eli työmääräimiä, että missä vaiheessa ne menee. Täältä me voidaan hakea työmääräimiä esimerkiksi nimellä tai numerolla, tai sitten voidaan hakea tarjouskohdassa tarjouksia ja niin poispäin. Sitten täältä voidaan alhaalta lisätä uusi työmäärä. Täällä voidaan sitten hakea vanhoista olemassa olevista asiakkaista, taikka sitten lisätä uusi asiakas tässä työmääräimen yhteydessä. No niin, tässä meillä on nyt auki sitten työmääräin, eli täällä on kaikki asiakkaan tiedot olemassa. Tänne pystyy sitten lisää kaikki tarvikkeet ja kulut, mitä projektilla on. Nämä pystyy hakemaan suoraan sitten tukkulistalta tai suoraan tukusta osoittamaan asiakasnumeron perusteella. Kateraportin voi esimerkiksi katsoa sitten kesken projekti, käydä katsoa, että täällä on katteet ja kustannukset suurin piirtein oikea, kustannuserittelyssäkin kaikki näyttää hyvältä. Jos tässä joku ei näytä oikealta, niin sitten pystyy vielä helposti tekemään muutoksia. Sitten kun kaikki näyttää hyvältä, niin täältä lähtee vielä helposti suoraan lasku. Voidaan esikatsella se, tarkistaa vielä viimeisen kerran, että kaikki näyttää oikealta, ja sitten klikkaamalla lähtee lasku. Ja näin yksinkertaisesti lasku on lähtenyt ja projekti on taas siirtynyt eteenpäin ja me pystytään keskittymään sitten seuraavaan hommaan. Wattiassa ehdottomasti meidän isoin ylpeyden aihe on kaikki ne kommentit, mitä asiakkaat on sanonut meidän toiminnanohjausjärjestelmästä. Muun muassa siitä, kuinka helppokäyttöinen se on ja kuinka paljon se on oikeasti säästänyt aikaa ja rahaa yrittäjiltä. Wattiassa on kaikki ne ominaisuudet oikeastaan, mitä talotekniikan ammattilainen voi toiminnanohjausjärjestelmältään haluta, ilman mitään hankalia ja tarpeettomia ominaisuuksia. Watti on todella kilpailukykyisen hinnoittelun ansiosta, voit vielä säästää kilpailijoihin verrattuna tuhansia euroja pelkästään valitsemalla Wattia. Puhumattakaan niistä säästöistä vielä, mitä säästät ajassa ja rahassa, kun käytät tehokasta ja toimivaa toiminnanohjausjärjestelmää. Jotta sä pääsisit vielä tarkemmin näkemään, että miten hyvin Wattia sopii just teidän yritykselle, niin varaa tuosta yhteydenottolomakkeella ilmainen demo, niin me esitellään Wattia mielellä ja katsotaan vielä yhdessä, että kuinka hyvin se sopii teidän käyttötarkoituksiin.